Biossa nyt oli jotain. Tätä. Toinenkin läntäs ehkä. Toinen, ne on tossa. Tossa on talo. Kaks jäijää. Mut jäädäänkö tähän vai mennäänkö tuolle isolle talolle? No nyt ne kattoo ja katsot tossa reunalla. Yksi downi. Tapa pois. Vittu. Tappo. Ei pingannu. Mä laitan UAV. Se kaverikin tuli tähän mun luokse. Tuo täällä katolla. Kaks äijää katolla. Tapatti itteensä. Katsotaan, tänne on joku kuollut, niin olisiko täällä jotain? Hetkonen muuta, kauppaa pitää varmaan ehkä vähän kattoo. Hetkonen, no tässä, mun luon. Jop. No ihan tässä näin, mun luon. Backi. Mun luon. Hyvä. Mä herään. Mä heitän saavun. Meillä on toiset. Mulla ei ole nasteja vaan. Mulla olisi ollut Green Force Killeri. Downi. Ja sun olisi pitänyt lopettaa se killing move ja sit mä jatkan siitä se killing move. Ei, siis mä interrogeittasin sitä. Mä en tehnyt killing move. Okei. Okay. Ai, sniperi. 3-3. Nice.